On. Lasket, mutta onko se... Ei, onko se joku lokkilintu on varmasti. On, mutta... Jesse, minkä värin se pilsa ostit? Häh? No. Myyjäkin sanoi, että johtaja päättänyt hyvin. Keksi tätä munkkia. Ihan pikkusen lakkaliköriä jos vielä siihen. Kukka sarve kaverilla. Vai karkki! Mikä helvetin sverkki alkoi. Me täällä autetaan meidän kantopoikia, niin katsotaan mitä kona tekee täällä. Mitä sä oot löytänyt, kun sä oot pari minuuttia siellä kyykkinen? No, mä oon näitä löytänyt, sit kun tässä näitä on tälleen. Minkä väri se otti? Ja. On. Kamuuma. Saatana! Hattuko otti peli? Hei! Hyvä! Oh. Yes! Tää valmiiksi levyinen lompaa.
Hyvä, Ville. Alkoiko nyt hei ajet syönti? Onko tuo joku randomi? Tuo on varmaan joku randomi. Ville. Joo, tämä on. Vitun kova. Koko porukka ketään on olla. Käypä kattoo mitä on tuolla haavin vieressä. Onko laittomasti kalastettu? No, käypä kattoo mitä on haavin vieressä. Onko reppu siellä vieressä? Onko se reppu siellä? Mikä? Reppu. Niin? Menin helppo. Ei, en tiedä, mutta matsissa on keskiviikkoisin 0,5 tuoppi 3 €. Ootteko työstä saa ison teltan porukka? Reppu siihen. Katsotaan liepeet niin, että ei saada sisse. Ainakin, etsä tuo... Ville. Niin, mutta... Vaarainen on mennyt tehty. Olisiko Vaarainen ajatellut? Sitten kun... Mä en ainakaan ollut ihan tullut. Kohta nähdään, oliko kaiken tämän vaivan arvon. Ei, onko sulla hävinnyt päästä? Ei. Ei. Lupaatko sä? Joo. Tunnelmia. Tunnelmia osio. Kun miehet on painanut aivan kilometritolkulla baanaa. Varsinkaan 15 kilometriä. Ja kello on jotain 4 aamulla. Niin. Ei ne mitään. Lähdetään Tesmaan. Ei vittu, se on ihan sekaisin, kun se ei pääse pois. Voi olla toivottavasti pojille sadevehkeitä mukaan. Mä lähden sorsteen. Kona lähti muuten sorsteen. Mä voin ojentaa, se on ihan vitu inhottavaa nousta siitä.
Joo. Mitäs ajokorja täällä? Nimenomaan ajokorja. Ei ihan hirveesti, mulla on kaksi ollut kiinni. Karkoa. Hyvää karkoa. Jes! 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 Ei oo tosi! Ei oo tosi! Nyt on iso! Nyt on iso! Pojat saa kalaa keittoon, vittu, elää karka, elää, elää. Elää, elää, oot tuoma. Kato, kato, kato. Joo, ei mitään, ota vaan, kato siitä, kuule pantta. Take your time. Joo, tuo iso. Tuo iso. Vituu virta, kun auttaa. Tuppa tänne. Joo, nyt on, nyt on, nyt on. Tule, tule. Pojat haluaa kalaa keittoa, tule tänne. Ei ollut valmis vielä. Ei vielä. Älä oot noin vaikee. Sinä oot kyllä isompi. Ei vie. Vittu, että pistä. Tuntuu, ettei väsy koska. Ei. Jes, ja siellä. Nyt on pölli, nyt on pölli. Tommonen pari kiloinen. Ei oo sama tää. Ei varmaan ookaan, mutta on aika hyvä kalaa. Jatka. Jatka.
Mitä toisen makaron se? Mä oon toisen saman kokoisen syönyt jo. Tää? Joo joo. Mä oon mitä toisen kokoisen syönyt jo. Mistä? Siitä ison putouksen alta. Mä kerron sulle paikan ja tyyliin, jos tota lasketaan tuo 52 senttinen meidän finaalikissa. Yks porsas vittu vaan syönyt myrsyä, eli äijät on kastunut tuolla. No ei kerro. Helvetin hyvää, kun ees joku saa tuommoset. Matosella. Hei, mä kerron teille. No. Valkoinen auto. Onko kolmen kärki, niin valkoinen auto? Tietenkin on. Niin tota, tilanne oli se, että mä sain sen toisen, niin ei. No okei, mä kerron, mä menin sinne. Kyllä, just sinne, missä sä. Se iso putous. Joo. Ja mä mietin, että olisiko pitänyt herättää Konstia ja kysyä sitä liitsejä. No kun mä sanoin tässä aamulla, että vittu, kun se ei ottanut multa liitsejä. Mut sitten mä, että ei, mulla on tähän semmonen suunnitelma. No. Maistuu. Maistuuko hyvälle? Mille taimen maistuu? Ei voi sanoa rasvassa, vähän kuiva ehkä. Ihan pieni pala, kiitos. On hyvä. Niin tota... Semmoinen vasiikko siellä. Mä sit ajattelin tota, että... Tän tekee meitä tuloa tuolla. Niin. Niin tota... Ei vittu tuolla. Pistetäänkö saa puun se? Ei tätä. Heitit sä Jesse niitä nelosia neljä? Joo. No niin, no silloin mulla on käynyt virhe, se on 16. Eli lisää siihen vielä 4 pistettä. Eli 64. Joo. Plus 50. Sen jälkeen kolme parasta pääsee kolmannen pikalle kierrokselle. Joo. Onko karsintaraja? Älä tupeta eteen. Ei tarvi lähteä päivystykseen mitään. Ensimmäinen työtä. Kahtokaa kaksi laskelta. Terve! Täällä on Eki, sinä ja Konsta menossa. Se keikka on kolme mätästä kauempana kuin muiden. Mitenkö päin oli? Mä tuun katsomaan. Mä vaan huusin. Tää on pitoa nyt, ettei liitsoa. Voit puottaa sen tälle ja huutaa, se menee tuolle. Varo alle. Mä oon toisena tällä hetkellä. Ei kun se, jos katot monttua, niin Konsta vaan... Ei kun niin Konsta, jos on. Osumalla jatkoa. Ei kun kolme heittoa per ukko. Tää on nopea tämmönen. Siellä on kolme eniten pistettä niin jatkuu. Niin kyllä. Eli kolme heittokierrosta. Tässähän se on. Oho. Tässähän se on. Tää on yleisöystävällinen laji. Niin. Koska ne kato jännittää sitä kun tätä. Tätä vaan. Tossa. Nyt ei lupa ajaa ja otti kiinni. Tota Jesse keskikentälle. Ei kun ette saa pitää oikein. Ei nyt takaisin nostaa. Joo, mulla on. Ei kun et sinä heitä vielä. Sitten Konsta on jo finaalissa. Niin no, on sinä palauttamassa. On. Jalta ukkoa. Onko yli astettu? No niin, tarkkana. Jalkojen kautta. Joo! Viimeistä finaalistia haetaan. Nyt tulee lujaa. Otakaa välistä yhden. Ota. Show mies. Joutavia mutinoita. Joo! Jättäkää se sinne!
Mulla on tasoittava vielä. Teillä on 3 kierrosta. Tuletko taljaa samalla reissulla? Ei vielä. Ja tosta. Niin jo, katsomo. No hei, kama. Allu. Onko noin helppoa, mitä näyttää? Vähän kyllä, tää jäi harmittaa, kun en päässyt finaaliin. Jesse, ton verran kun säädät, niin ton verran kun säädät. Siitähän löytiin 3. Eikö 4? No mikä kelloaika on ollut se? Siis varmaan todennäköisesti kello 23. 23.00-23.20 väliin. En tiedä, olisiko se ollut jo niinku 20 se niinku väärä. Niin ja sitten teillähän se menee sitten, jos se laittaa, kun olisit laittanut vähän aikaisemmin. Niin. Meillähän jää kun riittää jääkö tuon lomille nytten. Niin, niin justiin joo, ei ole löytynyt tuurajaa. Ei. Joo. Se ei tule. Se Risto ruvennut siihen hommaan? Ei, kato se tulee sit kun se on valmis. Niin Riitta, sehän on lokakuulle asti lomille, se on niin etelässähän. Niin ja se jää äitiyslomille suoraan niin, siitä. Niin justiin, syksyt etelässä muutenkin. Niin. Niin. Se voi mennä. Tilanne täysin hallinnassa. Ei ole mitään muuta kuin seuraava chance. Ja sinne mennään täysin. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin.